Tervetuloa taas Game Story. Onks se nyt osa kutonen? Niin, tähän. Ei vähän aikaa tullut, koska no en oo vaan jaksanut. Mut jatketaan, mihin mä jäin? Mä jäin tänne. Täällä oli... Joo, täällä on Labyrinth M. Me ei tarvittu käydä täällä viime jaksossa ollenkaan. Aivan, että on äänet kovalla. Meikä haluu... Oh, tääkin täällä, mutta... Noin. Ah, sä tapoit sen mun puolesta. Kiitos. Kiitos! Mikä sieltä tippu? No, hieno. XP. Tätä vähän aikaa pelannut. Mä en edes muista tätä paikkaa. Petä. Kiitos. Miten se kurly yrittää tappaa sitä? Kuolee. Mihin otetaan paljon levoa? Tähän. Näin. Tuosta yli. Hopla. Ui! Se pysähtyy ihanasti tämän voi eteen. Ai, se tapoikin ne. Joo, ihan muus. Täällä on ihan sairas hyvä. Mille asia nyt tälle? No. Tolle. Ja tälle. Hei. Äkki. Jes. Tähän eka. Kauppusuppari. Anteeksi. Kun mä en oo tätä vähän aikaa pelannu. Vielä vähän. XP:tä siis. No. No. XP:tä. Yes. Niin täyttää vielä. Tää.
petä. Näin. Sitten... Tää taas tämä. Ajaa sieltä jo temmosta. Sieltä ei sitten tulkka mitään. Sen järkevämpää. Pystyy vaan HP:ta. Tapa se! Ei se. Ei taaskaan tullu leveli. Se iso. Tää on hyvä musiikki. Tää on ehkä vähän liian vauhdikas minun mieleen. Joo, vauhdikas. Ne, jotka tietää minun, ne ei tietää, että minkälaista musiikkia minä kuulun. Joo, liian vauhdikas minun mieleen. Mikä toi huuto oli? Ah! Kuole tosi. Negri! Helasta nyt ei puutetta vaan tosta vitsi XP:stä. Kyrl Brace vaan tippuu sen. Täällä on teleportti. Mistä sä nyt pääsi? Mistä sitä... Eiku niin joo. Niin joo. Täältä pääs tänne. Käydään täällä nyt tallentamassa. Kyllä. Mitäs tää sanoo? Okei. Puhu vaan, että tää teleportti näyttävää toimii ja ainoastaan jonnekin vitsin labyrinttiin vielä. Jonnekin osalla pyrittiin. Mikä vitsi tää on? Kai meidän on tätä mahtia. Ei! Miten vois tää? No voi! Vittu mä vihan tää vettä. Onko tää... Onko tää OP? Voi jumalauta! Vaikka tää on puukko on OP kakkoslevulla, niin mä housin silti kolmoselle, niin sä voit ottaa enemmän hittiä. Aha! Tää on tää paikka. Seuraavaksi kuulkaas tulee bossi. Onneksi mulla on täydet heltit. Vois käydä ottaa tän nopee täyteen. Tallennetaan nyt tää aika. Mut enää ei oo Kurly Brace meidän mukana täällä päin. Niin joo, täällä on vaan näitä. Täyteen saadaan täällä. Ja me jaksas yrittää tallentaa tuo. Me kuolemme saan sitten mun pallot takaisin. Otas. Mä oon tää asia. Tästä on tämmönen ylös. Tämä on tietokone. Tämä on ovi tietokoneesta. Sitten
nelosessa on jotain. Että kun mä muistan, miten tää meni. Toi niinku ei voinut mennä sit läpi, kun siinä oli vähän tollasta. Sitten on pitää mennä uudestaan. No, tää hissi pitää laskea. Mikä hissi tänne mukaan? Se on vaan blokki, joka menee tuohon alas ja jää siihen. Vai jääkö? En muista enää. Täällä on yksi itemi. Siis asia, mitä me pitää tehdä ennen kuin me voidaan tehdä. Siis voidaan me ottaa tätä bossia vastaan, mutta sitten me ei voi saada 100%. Tänä se ei saada yhtä juttua, joka liittyy sen 100%. Jos me oteta sitä. Älä mene puhumaan korvipreissillä, vaan mene tänne. Tossa on korre. Täällä on. Täällä ei oo mitään. Miksi? Me ei saada 100%. No. Sitten ei saada. Miksiköhän se ei oo siinä? Varmaan feilasi jotain. No, vedetään. Ei sitten vedetä 100%. Mä yritin. Mistä toi on pelottavan näköinen? Nyt mua vituttaa sit mä saan tätä 100%. Panokset. Ja sit ottaa damage. Sit vähän XP:tä. Jos on panoksia. Palloja kannattaa väistää. Me ystävästi väistää. Mutta ne, oliko 10 damagea? Mitä? Au. Kyllä me nyt tähän voitetaan. Aja sitten tulee. Nyt! Missä mun aseet on? No. 20 damage! Taas mä tipuin tonne! Mä ammuin noi alas! Kiitos, Kurly Preis. Ei tuu niin ihanaa, kun mä ammuin ne pommit alaspäin. Pommit, joo. Nyt mennään sanat tässä kasi. Jos me tuhotaan tää, niin tää saari tippuu. Mä vaan vituttaa sen, mä en nyt saa tätä sikapusta. Mä en tiedä, mitä mä tein väärin, mutta... Se ei nimittäin laske enää. Mitä? Miten sä kurlu seisot siinä ilmas?
Selitys. Oho. Selityskurly. Selitys. Saadaan happea, kun toi kurly preisen tuonne tämän itemin, millä se sai happea. Mutta nyt tää kurly jää tähän kuolemaan. Nimittäin jostain syystä se tuolla ei kimallellu, niin mä en saa sitä itemiä, niin mä en voi pelastaa kurlyä. Tääkin ei tule puoliväli. Kai se löytää. Tiedänä, kun mulla on 3 HP:ta. Ja tämän jälkeen mennään yhteen paikkaan, mistä ei voi muistaakseni refillata. Ja ei, mä en mene taaksepäin refillaamaan, mä kuolen sinne. Vedessä tulee yksi bossi ja mulla on näin ihanasti HP:ta. Ja sitten huoo! Ei tosta vielä mennä. Sitten hii! Ajaa. Ei sitten. Niin. Voi perkele. Pääsin tänne nyt, mutta ainoa asia, mitä voin täällä tehdä, on nukkua ja seivaa. Nimittäin jos mä olisin saanut pelastettua Kurly Preissiä, niin se nyt makaisi tuossa sängyllä. Sitten pitäisi tehdä vähän asioita täällä. Ei siis semmoisia asioita, vaan semmoisia asioita, mitkä tyhjää hänet vedestä. Hoppa! Hoppa! Kaikin mä tein siinä virheen, kun mä otin tän tän 0.8. Mitä? Ja nyt tulee bossi. Ajaa. Kuva. Mulle sieltä.
Piu! Piu! Ehkä paras ase tänne. Siis niinku ei oikeesti. Meitä nyt niin vaikka. Itseasiassa tää on vaan hyvä juttu. No. Palikoita on liikaa! Sain tapettua sen. Me ollaan uudestaan Mimikavillakessa. Täällä on pelottava musiikki. Mennään tänne. Ei kun itse. Mennään tänne. Täällä on tämmöstä. Banaani. Tosta ei pääse sinne. Mitä me ei nyt petettää? Käydään täällä tallentamassa ja... Eikä joo, me tultiin tänne ekaan paikkaan uudestaan. Koska täällä on... yksi juttu. Nimittäin se juttu, miksi minä säästin tätä asetta, niin se juttu on täällä. Hienosti kun estää yhden XP. Haluan katsoa. Saa. Yhdestä XP:stä vai kahdesta poikki. Me mennään uudestaan tänne, missä me saatiin tää ase. Ja... joo, olen nähnyt sen aseen. Joo. Voit pitää tämän pyssyn aseen, kun olen nyt saanut sen valmiiksi. Kyllä, saadaan uusi ase. Polar Star muuttui spuriksi! Elikkä... ei ole enää Polar Star, vaan spur. Ja kun sä painat kerran, se ampuu tämmösen. Kun sä painat vähän aikaa pohjaa, sit se ampuu tämmösen viiva. Sit se ampuu tuplaviiva. Sit se ampuu paksun viiva. Ja sen jälkeen tänne tulee sairaasti vihollisia, että tätä voi testaa. Nyt mä katson tähän. Joo, niin tää ei tarvitse XP:tä. Koska tämähän latautuu. Pitäkis meidän lopettaa täällä pipeluus, et joo, en jaksa enää pelata. Mulla on 40 HP:ta. Käydään nyt silti refillaamassa ja tallentamassa. Seuraava paikka, minne meidän pitää mennä,
tällä kertaa niinku oikeesti pitää mennä. On. Tyhjipä. Ei. On tota... Ja yksi asia vielä. Ja nyt on tota oikeet asia. Niin silloin, kun me tultiin tästä ovesta tänne ekan kerran, niin miten me heti tiputtiin tästä? Mennään tästä. Pum! Tiputtiin sinne. Vai käveltiinkö me tästä? Eikä tästä kestä niin kauan tippua. Oli sit semmi kauan kestä. Mut seuraavaksi meidän pitää mennä Arthur's Houseen. No, ei nyt refillata mitään, koska me tuolla refillesin. Eikä mennä tietokoneelle, sinne lukee, että tue koridoriin, terveisiin katsoma. Joo. Ekkoridor on nykyään ekkoridor kysymysmerkki. Vois pitää tätä. Joo, tuolla on tommonen Sky Dragon juttu. Tääkin paikka on vähän muuttunut. Hui! Ahas kuoli tollaan. Tää kannattaa tappaa heti. Että se muuten räjähtäis. Eiks se ole selvää, kun se pitää tommoista latautumista, niin se räjähtää. Ajaa sit ottaa damakeen. Jumpparna. Ajaa. Sitä ladataan vähän aikaa. Sitä otetaan helatäkkiä ja mennään tästä ikkunasta sisään. Okei, jos tästä nyt ottais sen arkun, niin tulisi semmonen mini boss fight. Mut sit saa vaan lisää panoksia. Mikä ei tietääkseni ole kannattavaa. Hopet täyteen. Ja niin. No, kohta 30 minuuttina. Sitä tässä tulee tämmönen 5 vuoden puhumisjuttu. Mä nyt vedän tän pelin paskimalla lopulla läpi. Koska mä kyllästyn yhtäkkiä tähän peliin. Olen pahoillani, jos haluatte nähdä paremman lopun, niin melkää kattoo MK Gamerin läpipeluu tästä. Jos haluatte parhaan lopun kattoo, niin menkää Firemomi 2 kautta Miksu kautta mikä onkaan. Sen kanavalla semmoseen kansioon kun hashtag kaikkee. Niin, mutta... Niin, ja siellä on tästä läpipeluu.
Joo, mutta tää nyt kysyy, että kun tommonen Dragone hatchas, ja nyt tää kysyy, että haluuks sä karata munkaan? Koska mä kyllästyin tähän peliin ja kaikkea semmoista, mä en enää jaksa vetää tätä peliä. Mä aloitan kyllä uuden läpipeluun. Ehkä tänään, ehkä en. Mutta aloitan uuden läpipeluun kyllä. Mutta mä nyt vedän tän paskimmalla lopulla. Nimittäin. Täällä on hieno musiikki, tää on ihan vitsin hieno paikka. Mutta harmittavasti mä en vaan jaksa pelata tätä peliä! Ja tuo on se paskin loppu. Joo, nyt me kuunnellaan sitten se paska uudestaan. No ei se ollut muuta kuin joku minuutin päin. Ehkä mä en yritä enää mennä sinne. Joo, tällaista. Nyt vittu, mua ei kiinnosta, mä tuun karkaa sun kanssa. Haluatko karata sit kanssani? No voi kyllä! Koska haluan toisiksi paskimman lopun kertaa. Se on paskin loppu, et tippu tonne alas. Siinä on Squadron. Se on hieno. Tuosta me ei kattaa kuva. Sillä voin tehdä sitä jotain hienoa. No. Tää oli tämä. Cave Storysta tulee ehkä joskus, jos mä oikeesti joskus jaksan enää. Niin parempi loppu, mutta mä en vaan jaksa. Tää oli tässä. Karattiin saarelta. Saatiin paskin loppu. Joo. Sitten mä annan teille lukea näin tekstistä, mitä tässä tulee. Tää peli on mahtava, mutta mä kyllästyin tähän. Yhtä kuin mä kyllästyin Pokemon Go:onkin, mutta näin. Mutta näin. Se oli tämä loppu. Saatiin paskin loppu. Ja tää musiikki on tällainen. Mutta joo. Elikkä seuraava läpipelu, kerron siitä vinkin, ehkä, no en kerro. En kerro vinkkiä, koska mä ajattelin, että mä julkaisen siitäkin tänään jakso seuraavasta läpipelusta. Mutta joo, se oli Cave Story. Olisi voinut vetää paremminkin, mutta mä en jaksa. Olen pahoillani. Eikä olisi sitten myöhemmin ehtinytkään, koska mulla on nää kurssit tossa perjantaina. Pelintekokurssi ajattelin. Sinne mennä. Siitä pelistä, mitä mä siellä teen, voin ehkä laittaa siitä video, jos se on tarpeeksi semmonen, se mitä jaksaa, että laittaa video. Kautta tarpeeksi. No joo, ihan sama. Tämä oli Cave Story, kuten tuossa lukeekin, että teen, niin tämä oli Cave Story. Enempää ei tule, tai tässä. Nähdään seuraavassa läpipelussa, joka on. Näette sitten jo, ehkä. No, ihan vittu sama tää loppuun tähän, moikka!